No niin, jatkettapa sitten tätä kuivalihan juttuja ja kuivalihakundin lihoja. Ja tosiaan tuli tämmönen paketti ja siinä on 9 kertaa 50 gramman pusseja. Ja näissähän tosiaan niin yhdessä pussissa tai saasarammassa niin on 50 grammaa proteiinia. Kyllä aika proteiinipitoisia, että nehän menee vaikka urheilijalle. Periaatteessa. Mutta minä ajattelin nyt tästä ottaa testiin. Ja nämähän on tosiaan uudelleen sulettavia nämä pussit sitten, että ne pystyy aakumaan, laittamaan kiinni ja ei tarvii minkäänlaista kylmäsäilytystä, että ne säilyy, niin missä se nyt on, niin minä ajattelin ottaa tuosta tuon nakaa. Elikkä nakaa, chili. Otetaan chili tuosta testiin ja tuota sitten ajattelin siitä niin juomana, niin siinä otetaan sandelsia ja katsotaan miltä se maistuu tuossa oluen kanssa, niin kuivalihaa. Vähän sandelsia lassia siitä ja ei maisteta vielä, vaikka tekis mieli. Otetaan tuosta ensin kuivaliho. Tuon näköinen pussi. Ja tämä on toisekseni sitten kätevä, kun on tuossa laatikossa on näitä 50 gramman pusseja, niin tuossa näkyy tuota rakennetta ja tästä näkyy niin tämä, että minkälaista mukavata tavaraa on. Ja tämmöisiä 9 kun on tämmöistä 50 gramman pussia, niin ne pystyy jokkaista niin maistelemaan. Ja sitten tietää, että mitkä on hyviä, niin voit tilata isommassa pussassa näitä. No, se valkosipuli on esimerkiksi niin hyvä, että minä söin sen jo. Se valkosipulipussi. Mutta tässä nakassa niin on mukava pikkupotku. Tuollainen jälkimaku. Ja vähän aikaa mennään. Nyt alkaa tuntumaan se semmonen pikkunen potku tässä. Tosi hyviä. Ai ai. Ei voi valittaa. Kyllä soppii alueen tässä kun nyrkki se liimaa. Ja nämäkin on niin hyviä, että varmaan mennään koko pussia. Ja pitää katsoa vähän sijasta, niin on sitten pilillekin eväässä. Mutta tämmöset niinku minähän niinku sanonut, että minä kun näitä yhteistyötä tien, niin semmosia, mistä on niinku jotta hyötyä, selvä ja illo, niin tämmöisestä on. Ja tämmösiä tuotteita mukava mainostaa, kun ei tarvii valehdella. Enkä minä ruppaisikaan valehdella, että esimerkiksi mitä Preikan tuotteita minä mainostaisi mistä hinnasta. Ai ai. Tosiaan näitä mennyt kuin joku karkki ja napsis. Ja koko ajan on tuommoinen pikku poltesuus, mutta ei tietenkään, no se on tietenkin ihmiskohtainen, mutta tuntuu kyllä selvästi, että tulista on syönyt. Kyllä näissä tässä nakassa tuntuu selvä potku. Mutta sitä varten meillä on sitten
santtua tuossa, millä voidaan tasoittua sitä. Ja tosiaan se on 39 euroa tämä laatikko. 9 pussia. Oh. Oh. Ei voi muuta sanoa kuin että 5/5 ja isot suositukset tällekin. Nakalle. Naka ja valkosipuli on testattu. Perkele olutoppu. No. Suopan tuta lisse. Mutta ei mitään. Jatketaan napostelua ja terveelliset kuivalihaa kuuntelijoille ja muuta kuin näihin kuvia tuonne.